Mikä ihmeen kulttuuriperintö? Jos mä kysyisin sulta, mikä on sulle tärkeää kulttuuriperintöä, mitä tulisi ihan ensimmäisenä mieleen? Usein kysyessäni saan vastauksina esimerkiksi kulttuurisidonnaisia juhlia, meillä Suomessa joulun tai juhannuksen, kiinalaiset kaverit vastaavat uusi vuosi, muslimit Eid-juhlat. Tai sitten ihmiset mainitsevat jotain itselleen maistuvia ruokia, joskus voimaannuttavia paikkoja, harrastuksia tai merkittäviä taideelämyksiä. Olen myös saanut oppilailta sellaisia kauniita vastauksia kuin puhtaus ja turvallisuus. Kulttuuriperintö on todella laaja käsite, joka kattaa kaiken ihmisen toiminnan. Ajatukset, kielet, uskomukset, arvot, meidän muokkaamamme ympäristöt, luomamme esineet ja rakennukset, tekemämme ruuat, harjoittamamme tavat ja rituaalit, vapaa-ajan harrastuksemme ja viihteemme, keksimämme tarinat, käyttämämme somekanavat ja luomamme sisällöt. Aivan kaiken. Kulttuuri on siis kaikkea sitä, mikä meihin ihmisiin liittyy. Koko ihmislajin elämä kaikkina aikakausina on kulttuuria ja kaikki aistisi tuovat sinulle joka hetki informaatiota ympäristösi kulttuuriperinnöstä. Kulttuuriperintö tai kulttuuriperinteet viittaavat siihen, mitä meille on säilynyt edellisiltä sukupolvilta ja mitä me puolestamme säilömme tulevaisuuteen. Perintö tarkoittaa materiaa, kuten luonnonmaisemia, arkkitehtuuria ja esineitä. Perinteet taas tapoja ja toimintaa sekä esimerkiksi arvoja siitä, mikä on hyväksyttyä ja mikä ei. Kulttuuriperintö ja kulttuuriperinteet luovat meille kuvaa eri alueiden ja ihmisryhmien ominaispiirteistä ja historiasta. Samalla kaikki erilaiset kulttuuriperinnöt ja perinteet ovat meidän ihmislajin yhteistä kulttuuriperintöä. Kulttuuriperintö ei ole vain niitä asioita, joita monet merkittävästi arvostavat, kuten vaikkapa Suomessa Aallon arkkitehtuuria ja Galeen Kallelan taideteoksia, tai juhannuksena vihtomista ja jouluna tietynlaisten ruokien syöntiä, tai lompakon palauttamista omistajalleen. Arvostuksemme noita asioita kohtaan on kulttuuriperintöä, samoin kuin ajatuksemme rumuudesta, huonoudesta, turhuudesta tai pahuudesta. Joillekin Aallon arkkitehtuuri on rumaa ja Galeen Kallelan taide mitätöntä. Saunominen tuskaa. Joulu merkityksetön. Lompakko nyt minun. Ja meille merkityksettömät tai ikävät asiat voivat olla muille arvokkaita kulttuuriperintöjä tai perinteitä. Yhteys omaan kulttuuriperintöön, mahdollisuus kokea ja elää itselleen ominaista elämää, tuottaa hyvinvointia. Siksi on tärkeää, että vaalimme omaksi kokemaamme kulttuuriperintöä, mutta annamme tilaa myös muiden tärkeiksi kokemalle perinnölle ja perinteille, jotta tukisimme toisiamme, yhteiskunnan ja ihmiskunnan hyvinvointia. Samalla on tunnustettava, että on paljon kulttuuriperintöä ja perinteitä, joita pidämme vaikeina, häpeällisinä ja väärinä, esimerkiksi ihmisoikeuksien vastaisina. Kuka saa päättää, mikä kulttuuriperintö säilyy? Arvostamaamme kulttuuriperintöä ja perinteitä vaalitaan paitsi maailmanlaajuisesti esimerkiksi yhdistyneiden kansakuntien eri organisaatioiden kuten Unescon voimin, myös valtiotasolla, kunnallisesti, paikallisesti sekä suvuissa ja perheissä aivan yksilötasolla. Kaikilla tasoilla päätetään, millaista kulttuuriperintöä ja perinteitä arvostetaan, minkä säilyttämiseen käytetään resursseja ja energiaa, mikä kielletään tai hävitetään. Kulttuuriperinnön ja perinteiden jatkuminen tulevaisuuteen sisältää poliittisia päätöksiä ja vaihtelee vallassaolijoiden mukaan. Jokaisissa vaaleissa äänestetään siitä, millaista kulttuuriperintöä halutaan julkisesti edistää ja mitä estää. Sodissa pyritään tuhoamaan vihollisen kulttuuriperintöä. Myös yksilöt ja yhteisöt tekevät jatkuvasti päätöksiä siitä, mitä haluavat elämässään ja ympäristössään ylläpitää ja mitä unhoittaa tai tuhota. Kulttuuriperintö on siis paitsi jotain, mitä meille jää ja mitä meille opetetaan, myös sellaista, mitä me itse valikoimme, luomme ja jaamme eteenpäin. Esimerkiksi eri sukupolvilla ja aikakausina on erilaisia muotivillityksiä, jotka ovat kulttuuriperintöä. On valtakulttuureja ja alakulttuureja sekä vähemmistökulttuureja. Samalla kulttuuri tai kulttuuriperintö ei ole ikinä rajattu kokonaisuus, vaan se muuttuu ajan kanssa. Eri ihmisryhmissä ja alueilla ilmenee samanlaisia ominaisuuksia, ja ihmisryhmien sisällä ja alueiden sisällä löytyy paljon toisistaan poikkeavia arvostuksia ja tapoja olla ja elää. Jonkun omanaan pitämään kulttuuriperintöön saattaa liittyä vaikka joulun viettäminen Kristuksen syntymän juhlana, samansukupuolisten vanhempien lapsena kasvaminen ja sushin pitäminen lempiruokana. Tai flamengon tanssiminen, saunominen ja joogaaminen, samosat ja hiihto. Historiallisesti nämä asiat eivät ehkä sovi samaan kulttuuriperinnön koriin, mutta globalisaatio ja poliittiset tuulet ovat tehneet maailmasta monimuotoisen, avoimen ja mahdollisuuksia täynnä olevan buffeepöydän, jossa kulttuuriperinnöt kohtaavat ja hybridisoituvat lukemattomin eläjilleen sopivin tavoin. Minkälaisista osasista sun omana pitämäsi kulttuuriperintö koostuu?
Mitä sinä itsessäsi, omassa elämässäsi ja ympäristössäsi arvostat? Mitä olet saanut vanhemmiltasi ja suvultasi? Mitä asuinympäristöstäsi? Mitä ystäviltä? Oletko matkojesi tai esimerkiksi sosiaalisen median kautta omaksunut jotain täysin uutta kulttuuriperintöä itsellesi tai haluaisit omaksua? Millaisesta kulttuuriperinnöstä olet luopunut tai haluaisit luopua? Kulttuuriperintösi on sinun muokattavissasi. Tee siitä omasi, sellainen, joka tukee sinun ja ympäristösi hyvinvointia ja tuottaa iloa ja onnea.